Kaikki tahtovat mestarin voittaa, kaikki tahtovat taitonsa näyttää. Kaikki tahtovat onneaan koittaa, kaikki voittajan piirteet täyttää. Parhaas kun teet, voit ylittää kaikki esteet. Voittaa sä saat, jos vain kaiken pelipaat. Uusi maailma soittaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käyttää. Uusi maailma soittaa, kutsu uuteen seikkailuun. Haaste uusi on, voit voittaa palkinnon, kun vain rohkeasti käyttäis ton. Nyt paras voittakoon! Tapaamme jälleen ystävämme, mutta kulkeminen alkaa viedä jo veronsa. Me ollaan kävelty jo 1 000 000 kilometriä. Kuupa minulla olisi yhtä monta arvomerkkiä kuin on rakkoja jaloissa. Neuvotellaan melkein aina rakettiryhmän kanssa, ei sillä tavoin merkkejä kerry. Tuolla ne on! Ne alkaa jo väsyä! Vaikka ei niiden naihdusten voittamisesta arvomerkkejä kannata jakaa. Olet oikeassa. Totta. Samaa mieltä. Minä myös. Mitä me sitten jahkaillaan? Pitäisiköhän valita vaihteeksi joku muu vastustaja? Me ollaan fiksumpia ja rohkeampia. Niin me ollaankin. Mutta rääpäleillä on enemmän pokemoneja. Siis Y, K, O, N, I, U, C, K, Y, 10, 11, 12. Aivan niin, ja meillä on ottelijat tosi vähissä. Me ollaan alakynnessä, vaikka Miao laskettaisiin mukaan. Ja vaikka meillä olisi yhtä monta, niillä on se hirmu Charizard. Kuinka niin pelottavan hirviön voisi päihittää? Mitähän Pomo sanoisi, jos kuulisi, että me pelätään Charizardia? Tiedän tarkkaan, mitä hän sanoisi. Niin minäkin. Hän sanoi Saatte potkut! Charizardin tulikoe! Kun minulla on Pikachu rinnalla, niin löylytän kyllä helposti kaikki muutkin kuin rakettiryhmän. Ja kova paikka tulee voin aina turvautua Charizardiin. Kun meininki käy kovaksi, fiksut käyttää Charizardia. Mutta eikö se ole todella epäreilua, että aina vain ottelee Charizardilla? Epäreilua. Kun nyt mainitsit, kai se on tavallaan epäreilua, koska useimmilla pokemoneilla ei ole mitään mahiksia. Roskaa! Mikä tuo oli? Rotkossa on tosi voimakas kaiku. Kuunnelkaa, kuinka se vastaa. Haloo! Kuulitteko? Minusta sinun kaikusi oli kylläkin parempi. Niin minustakin. Ja hei vain kaikille. En kuullut aivan selvästi, mutta minusta joku kiljui epistä. Se ei voi pitää paikkaansa, koska minusta sinä olet vähiten epistä koko maailmassa. Minun pitäisi kai olla imarreltu, mutta olen varma, että kuulin 3 kiljuvaa ääntä. Äänet kantautuvat näissä rotkoissa kilometrien päähän. Kuunnelkaapas, kun minä näytän. Hei Chala! Hei Chala! Mitä se oli? Kuulosti jonkinlaiselta ääneltä. Katso, tietääkö Pokemon-opas? Sarislaakson luonnonsuojelualue tunnetaan Charizardeistaan, eikä sinne yleensä ole matkailijoilla asiaa. Nimeni on Liisa. Koulutan Charizardeja. Vau, siistiä. Sinun pitäisi tietää, sinullahan on Charizard. Mistä sinä sen tiesit? Charizardin tuoksu on mieto, mutta ainutlaatuinen. Kuulin, että joku kouluttaja otteli Violet Cityn salipäällikköä vastaan ja voitti merkin. Olen halunnut tavata sinut. Oletko? Tai varsinkin sinun Charizardisi. Haluaisitko lähteä Charislaaksoon kanssani? Totta kai me lähdetään. Vai mitäs? Olisi kiinnostavaa nähdä niitä luonnontilassa. Joo, niin olisi. Hyvä juttu, mutta ensin minun pitää kutsua ystävääni Chala! Tässä on hyvä ystäväni Charla. Sano päivää, Charla. Brock ja Misty voivat tulla kyytiin. Hypätkää vain koriin! Pitääkö matkustaa tuossa? Ostosten seassa. Missä minä matkustan? Korissa ei ole tilaa 3. Lennä omalla Charizardillasi perässä. Mentiin, Charla! Hei, odota!
oppilaasi. On ollut vähän kiireitä. Mutta ei kai se ole vaikeaa. Matkaan! Charizard, sinun pitäisi ottaa minut kyytiin. Kieltäytyykö se? Mikä nyt? Onko Ash liian painava? Hienoa! Mentiin! Charizard, entäs minä? Sinun Charizard on tosi mahtava. Mitäs tässä? Halo? Mikä nyt? Kaikki on hienosti, ei kai tässä, mutta olisi kysynyt, kantavatko kaikki Charizardit matkustajia? Tämän laakson Charizardit ovat villejä. Ne eivät kuljeta ihmisiä, eivätkä usein edes näe niitä. Mutta ihmiset ovat hyvin kiinnostuneita Charizardeista, ja minä yritän suojella niitä salametsästäjiltä. Et kai luule, että me ollaan salametsästäjiä? En tietenkään luule. Tajuanhan minä, että te olette Pokemonien ystäviä. Älä mieti koko asiaa. Eikö ole helppoa? Tulkaa perässä! Haa! Älä päästä karkuun! Oikainen Charizard! Elämä kunnolla! Miksei keksitty tätä aikaisemmin? Me ollaan Charizlaaksossa alta aikayksikön. Ja siellä me voidaan napata mikä Charizard vaan halutaan. Ja kun ruvetaan hommiin, miksei saman tien 10 tai vaikkapa 100? Miau, kerrankin olen samaa mieltä. Nyt Hanaa! Tervetuloa Charislaaksoon! Tässä erikoisessa paikassa. Charizardit ovat eläneet rauhassa tuhansia vuosia. Tästä historiallisesta paikasta ovat peräisin Pokemon-historian mahtavimmat itseoppineet Charizardit. Itse oppineetko? Niin juuri. Tämän paikan Charizardit eivät tarvitse ihmistä taitojensa kehittämiseen. Ne oppivat ja vahvistuvat ottelemalla keskenään. Kun vastustajat ovat niin mahtavia ja harjoitustahti niin kiivas, täkäläiset Charizardit ovat maailman parhaita. Pokemonit, joilla on yhteinen päämäärä harjoittelemassa yhdessä, ponnistelemassa kohti suurta tavoitetta. Vähän liian tehokasta Ashin Charizardin makuun. Ashilla oli hiukan vaikeuksia tänne pääsemisessä. Mitä vaikeuksia? Ash tulee. On totta, että me ei lennetty tänne. Me tehdään aina asiat meidän omalla tavalla. Ash, miksi näyttelet kovista? Minun ei tarvitse näytellä kovista, koska minä olen kovis. Ja niin on Charizardkin. Vain heikot Charizardit elvistelevät noin. Minusta se on pahasti lisäkoulutuksen tarpeessa. Tuollainen saa minut hiiltymään. Ash! Ota nyt iisisti, Ash! Sinun Charizard on koulutuksen tarpeessa. Tärkeintä on, että minä ja Charizard päästiin tänne. Ei siinä ole paljon ylpeilemistä. Minkä tahansa Charizardin pitäisi suoriutua tänne. Mutta tämän laakson Charizardit eivät ole mitä tahansa Charizardeja. Ai ei vai! Minun Charizard on ainakin yhtä hyvä kuin mikä tahansa laakso Charizardeista. Me voidaan vaikka näyttää. Täkäläiset Charizardit ovat hyvin mahtavia. Sinun lemmikkisi ei ole taidoissa lähelläkään, mutta... Nyt saa riittää! Minä haastan sinut ja Charlan otteluun!
ikävä kyllä voi haastaa Charlaa, koska se ei edes ole villi Pokemon. Olen itse kouluttanut sen Charmander-vaiheesta saakka. Hyvä on. Sitten me otellaan mitä tahansa Charizardia vastaan. Tuokaa tänne mikä tahansa koko laaksosta, me ollaan valmiita! Miten vaan? Tahdotko nähdä kilpailijat?